tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1:n maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Villeneuve, Schumacher, Coulthard, Häkkinen. Hyvä Mika, anna palaa! Jarrupalat hehkuvat punaisena kuin joulupukin poskipäät, mutta Mika tietää mitä hän tekee. Anna palaa! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sinne jää Villeneuve! Sinne jää Schumacher! Mika tulee ja nousee ykköseksi! Häkkinen nousee! Ja menee kärkeen! Häkkinen voittaa! Häkkinen johtaa! Mika Häkkinen! Mutta missä on JJ?